Kato mitä tässä lukee. Ja lähetään tää YouTubeen. Hei, oletko jo kuullut klonneista? Jos haluat olla kun ne, niin teet nämä asiat. Käytä pellimuskia. Pukeudu kuin ne. Ota teräaseita mukaan kun menet ulos. Älä ole ihmiselle kiva. Mene syrjälle paikoille. Pylättele lapsia. Muista olla valppaana. Häiritse poliisia, mutta varovasti. Ole välillä hyvissä piiloissa. Jos teet nämä asiat, olet klooni, mutta sä teet. Jos teet väärin, sit tästä on se. Moikka, oletko kuullut klonneista? Ne ovat ärsyttäviä ja et halua omalaiseksi. Tee nämä asiat. Älä käytä pellenaamaria. Älä pukeudu kuin ne. Älä ota veistä mukaan kun lähdet ulos. Älä mene syrjälle paikkoihin. Ole mukava ihmisille. Älä pelottele lapsia. Älä tapa. Haluan olla kun ne oli Jimmy. Onko mä? Sitten onko täällä toisia? No, ottakaa. Löytäis Pokemoneja. Tässä oli se video, koska ei oo enää tässä, mutta älä tee näitä ikinä. Tätä ennen tätä joo saat tehdä.